Studiossa ovat tänään Osuuspankin edustajina Ylva Meikkanen ja Pertti Pekkala. Lehdistön edustajana Keijo Paasonen ja erotuomarikerhon edustajana Arvi Mäki. Heli! Yeah!
juniorivalmentajat valitsevat tässä ottelussa myös parhaan kotijoukkueen parhaan pelaajan, ja tämä pelaaja saa kiinnityksen vakuutusyhtiö Pohjolan lahjoittamaan komeaan kiertopalkintoon. Hyvä! Tämä oli! No niin! Thank you.
Saatana kopset porukka! Mikä? Pizzeria Käsi Emilia ja pappa Emil ovat minulle viihtyisä ravintola Kemin keskustassa Sokoksen talossa tulle tutustumaan. Thank you.
Thank you.
palloseura numero 19, Petri Jäntti. Tummansisen Lada henkilöauton omistaja, auton rekisteri LCV152, siis LCV152, tummansininen Lada. Käytkö siirtämättynä autoasi, autosi takanaan autoja motissa? Kopari KPV 0-0, Kuutsusi HJK 0-2.
PPS 0-0 ja PPT Ilves samoin 0-0. Ensimmäisessä divisioonassa 30 peliminuutin jälkeen Uima Palloiro 0-1, Karpalo Elo 0-0, Lauritsala MP 0-1 ja Mepa Reipas 1-0. Kajaanin Hakan ja Jaron välisestä ottelusta ei ole vieläkään tietoa. Kakkosdivisioonan länsilohkon ottelu Eija Apolloon 30 peliminuutin jälkeen numeroissa 0-2 ja pohjoislohkon ottelu KPS GPK numeroissa 1-1.
kova jäkkä. Vähän myöhässä kyllä. Hei!
Come on,
Mitä se tykkäri pojat? Nuijalta sinne! Tämä keskustelu kuvataan Panasonic videoilla. Kemissä Panasonic videoita myös Iskola radiosähkö. Sieltä saa myös kodikoneet ja valaisimet Expertoin edullinen. Ja ottelun videointi on nähtävissä välittömästi ottelun jälkeen ravintola Ankkurissa.
täältä ja yksi on hyvä rutin kanssa.
Thank you.
sieltä päästään kotiin. Toinen pallo.
vetää. Ja tätä ottelua seuraa tänään 1666 maksanutta katselijaa. Teli, nyt käsitään yksi maali. Teli,
Ja tässä tulevat lopputulokset muilta mestaruussarjan paikkakunnilta.